Moi! Snipi täällä. Haluat uuden musta teepaidan ja huomaat alennusmyynnit Zalandolla. Löydät 2 mustaa teepaitaa eri merkeiltä ja mietit, kumpi olisi parempi. Hinnassa ei ole eroa ja materiaalikin on sama. Millä perusteella teet päätöksen? Fyysisessä kaupassa voisit hypistellä paitoja ja jopa sovittaa niitä ennen ostopäätöstä. Verkkokaupassa haluat tietää, mitä muut tuotteen aiemmin ostaneet ovat olleet siitä mieltä. Luotat muiden ostajien kokemuksiin tuotteesta ja ostoskoriin eksyy kehutumpi tuote. Snipi.fi-sivuston takana yli 3000 henkilö valmiina auttamaan sinua luomaan keskusteluja sinun sosiaalisessa mediassa tai tekevät räätälöidyt tehtävät minne tahansa haluat. Mutta miten tämä käytännössä toimii? Kun sinä teet tilaus. Me jaemme tehtävät ja otamme huomioon kohderyhmäsi, tilaat Google Maps-arvostelut ja olet kampaaja, jonka asiakkaita vain naiset, niin jaamme tehtävät vain naiselle. Snipi voi kokeilla -40% alennuksella ensimmäisestä tilauksesta.